She makes me feel so young. No me tuossa yksiltä oikein otettiin asiaksi ja avattiin tämä, voisiko sanoa, motor, voisiko sanoa vanha moottori. Voisiko puhua viime kauden, mutta myös toissa kauden moottori. Alakerta oli, niin kanttahan käytettiin muutaman kerran pois, mutta se nyt johtui ulkoisista tekijöistä, että ne turboja hajosi sen verran. Sen verran, että sinne meni aina vähän roskaa, niin joutui sitten käyttää vähän kanttaa auki, mutta kyllä me tultiin vähän siihen tulokseen, että on se ihmeellinen moottori. No kyllä se tietysti, kun se tälle miehelle on annettu se 8 vuodeksi ajoja ja se on ollut kasassa, niin minusta se on tehtävänsä nyt tehnyt kyllä. Siinä kun moottorissa on ollut lämmöt 80-125, niin siellä on ollut 80% lappu lattiassa. Ja kylmänä 70%. Ja 70% ajasta niin on ollut kylmänäkin. Joo. Ei kyllä se ole saanut niin paljon leipää, että se on ihme, että se tännekin asti selvisi. On se kyllä. Ja tässä kuosissa, että siinä on jopa ehejä osia. Laakerivaurioitahan siellä nyt sitten oli, että voitelu siellä oli pettänyt jostakin tuntemattomasta syystä, mutta tää nyt vielä tarkistaa ylipumppuja ja muu, mutta laakerit oli vähän huonon näköisiä. Kyllä meillä täytyy sanoa, että paljon hyvää kerättiin, että meidän suuttimet, mitkä on ollut kans 2 kautta ilman nollaongelmaa. Joskus kuuluu, että jollakin saattaa ala tiiviste vuotaa suuttimesta ja niitä ei saa koskaan pitämään, niin ei 4,5 baarilla ainakaan vielä mitään ongelmaa. En mä tiedä, jos ne ajaa isommilla paineilla sitten, niin sitten voi olla, että ne vuotaa. Mutta ei, meillä on ihan vakiosuutin kiinnitykset, ei mitään ongelmia. Ja pumppu, meidän modattu korkeapanepumppu ilman ongelmia. Tehnyt pyyteetöntä hommaa. Tehnyt pyyteetöntä työtä. Ja on siltä vähän pyydettykin työtä. On kyllä vähän Turpoilta pyydettiin vähän liikaa. Ja ne on sitten ollut tänä vuonna tai viime kaudella se ehkä heikoin lenkki. No, tuossa justiin summattiin, että 3 isointa ongelmaa oikeastaan ei ole turbokaan laskettu siihen, vaan etukelkka oli irti. No joo, kyllä. Sitten töötin liittimet ylöspäin. Joo. Se aiheutti 2 kisatuhoa. Ja sitten niin se paineputket. Niin joo, kyllä. Ne pilas lopun kisat. Niin. Ne pilas kaikki kisat. Ja kun nyt saadaan kasaan ne. Meillä on aika pettämätön setti tässä. Kyllä siinä jotain täytyy olla, kun me laskettiin vähän puristuksia ja vähän mäntiä muokattiin muutenkin, niin täytyy sillä jotain vaikutusta olla. Ne rupesi kestää. Sitä ennenhän meillä männät oli jatkuvasti halki ja männärenkaat oli poikki. Että se oli niin aina, mutta ei nyt ole ollut enää semmoista ongelmaa. Mutta joo, suuttimet viedään huoltoon ja pumppu viedään huoltoon. Ja kyllä me hyvin pitkälti pidetään samanlaisena. Emme varmaan niin itse rautaa ruveta paljon muuttaa. Varmaan tämmöinen 2 kauden kestäminen on ihan se on kyllä erittäinkin riittävä. Jos siihen vaan pystytään, niin se on kyllä enemmän kuin hyvä. Että nyt sitten tietysti, että jos saadaan tuohon turbopuoleen jotain ratkaisua, niin se olisi aika hyvä. No meillä on vähän ajatusta nyt, että saataisiin semmoinen sähköohjattu ahin, että saataisiin sitä kautta pikkusen ajettavuutta ehkä parannettua ja sitten sitä, että se kerkeisi reagoida niihin tilanteisiin, että siellä ei tapahtunut ylipainetilanteita eikä pakopaine pääsisi nousemaan liian suureksi. Luultavasti tämmöinen ahtimien törkeä väärinkäyttö on rikkonut, että se ei mä sanoisin, että ahtimissa itsessään ei ole mitään vikaa. Me on sitähän aika kauan väännettiin ohjelmaa kuntoon ja on saatu siitä kyllä erittäin hyvin ja se on ruvennut toimimaan, mutta näitä kun me haluttaisiin vähän, että saataisiin ehkä sähköistä hukkaporttia, saataisiin ehkä sitä sähköohjattua ahinta, enemmän dataa ulos sieltä, saataisiin ahtolämpöjä, pakolämpöjä, pakoahtopaineita. Vähän enemmän tietoa, että me tietäisiin vähän mitä siellä tapahtuu. Niin siihen sitten Ruotsin pojilta pyritty sitten nöyrästi kysytty, että voisiko tämmöisen olla apua. Ja ei ole keretty tähän kyllä ihan kauheasti. Kun mä 2 kertaa nyt lukenut sen käyttöohjeen läpi, mutta mä en vielä mitään asiasta ymmärrä. Mutta kaunishan tämä on, tuotteenahan tämä on erittäin kaunis. Tämä niin tässä oli ylös, mä töötin vielä. Tämä on tosiaan Niraa-merkkinen moottoriohjausjärjestelmä ja siis ihan puhtaasti Commodore dieselille tehty ja
näitä sai eri versioita joko pietsusuuttimille tai solenoidisuuttimille ja meillä nyt on solenoidisuuttimet käytössä, niin luonnollisesti semmoinen valittu. Tähän mukana tulee tuommoinen ohjelmointijohto ja sitten ohjelmat ja 3000 kappaletta liittimiä. Että sitten ohjeessa sanotaan, että siitä. Kyllä siinä on varmaan, luulen, että siinä on vielä monta mutkaa, mutta vähän tuntuu, että ehkä se voisi olla helpompi, mutta meillä ei ole ainakaan sitten mitään ylimääräisyyksiä, vaikka se on saatu erittäin hienosti pelaamaan se meidän vakiomoottoriohjaus. Niin sitä on aina kuitenkin, niissä on semmosia piilossa olevia bittejä, joita meillä on ollut vähän työläs löytää ja meillä on CDI-tuikku Kajaanissa tehnyt erittäin hienoa työtä kyllä sen kanssa. Ja on saatu ratkottua ongelmia, mutta tällä menoa ainakin päästään siihen, että meillä on raaka ohjelma, mihin saadaan sitten kertoa mitä me halutaan ja se pitäisi jopa toteutua. Ja bossihan jää niin kuin varalle vielä. Me jätetään ehdottomasti tuo meidän nykyinen järjestelmä, ei nyt rinnalle, mutta jätetään se hyllyyn odottaa, että mikäli sikäli tämä ei lähes käyntiin, niin meillä on jotakin mihin palata. Mutta eiköhän tuokin saada, jos onhan ne Ruotsin pojat lupannut, sieltäkin apua saa kysyä, jos meillä menee ihan sormisuuhun. Mielestäni parasta, mitä on muutettu tuohon autoon, niin on Takkusen Pyryn pakosarja. Mä näen monesti unta sitten. Se on niin se on kyllä, se toimii hienosti. Sehän tehtiin 1 vuosi suurin piirtein kehitystyötä sen pakosarjan homman kanssa. Se vuosi aina. Jousteet sinne väliin, niin se loppui niinku laakista ne ongelmat siihen. No Joo, pakosarjan vuosi joka reissun jälkeen. Ja niitten kanssa tapeltiin raakasti. Ja kun me haluttiin nimenomaan se lyhyt sarja, koska ihan kokemuksesta me on kokeiltu se, että se lyhyt sarja on se, jolla se toimii. Ahtoputkiongelmat on Wigginsia ja siellä ei sitten enää kumiletkuja ja silikoniletkuja ole. Ne on alumiiniputkella ja siellä ei sitten tosiaan ole niitä talitetin kokoisia reikiä yllätyksenä siellä. Kun ihmettelitte, miksi veto puuttuu. Välijäähyti meidän pitäisi vielä ratkaista, mistä kennosta lähdetään tekemään. No Pro Turbolle itse asiassa meidän piti tänään ottaa ne mitat, mutta sillä löytyy karrettia ja jotain muuta sillä oli ilmeisesti ihan hyllyssä löytyy. Sitten meillä on se alumiinihitsarikin, tämä uusi Kauhavan kaveri. Jää hitsas kaikkia silakan kiveihin ja niitä. Rajapuikalla. Rajapuikko sitten kiviä. Että semmonen odottaa. Niin. Wigginsia ja Sylläriä ja muuta kaikkea. Siinä on näytön paikka. Se on meillä se yksi vielä, mitä vähän pitää funtsia, että mitä me tehdään silleen. Mutta kyllä meillä oli vähän ajatusta jo siihenkin. Jos me saatais vähän poistoja enemmän sieltä kannesta. Ei jää semmosia taskuja sinne. Ei kai tässä. Paketti niin. Muuta kuin nippuja ja vetoja. We have a gearbox guru. Transmission guru. From Denmark, Ole Feijer. He has built us a custom made box. Control box. For 72.6. So we will maybe change that. Yes, we will change the Tex Racing back to the automatic gearbox. Because too nice burnouts. Yes. That's why. Gear 5 burnout. Gear 5 burnouts. How does it sound? 550 gear.